että mun piti koko ajan raapia ja sitten tuli siihen sellainen haava. Joo, se menee punasiksi. Ei passaa paljon raapia. Tässä vaan olla. Nojailee suorasti. On nämä joskus ollut isommatkin pilleet nämä. Joo. Oho. Meni tuo. Sano jotain videolle. Menoppa Tommi. Hei. Vilikuta vähän. Vilikuta kameralle. Tommi. Moikka. Heippa. Heippa. Ei kuulunut mitään.